No niin, morjesta taas. Tein tuossa hetki aikaa sitten Ikaruksesta videon. Rupes vituttamaan, kun hoksasin, että ainoastaan puolipäätä näkyy suurimman osan ajasta. Ja itse laitosta ei pahemmin esitellä siinä. Se erinäisistä käytännön ja teknisistä syistä johtuen jäi kuva-alan ulkopuolelle aika usein. Niin tehdään tämmönen pikainen nestevideo. Pikainen meikäläinen tapaa jaaritella. Mutta mä aikanaan muistaakseni Inaveran tobakkosta, eli ilmeisesti puhtaasta tupakkamausta, tein videon. Taisin mainita siinä, että silloin joskus puoli vuotta sitten erehdyksestä tankkasin Severuksen sillä pienessä sievässä, ja kun otin tukevat höyryt, niin sellainen pienimuotoinen Yrjö Tsunami hyökkäsi kimppuun. Oli sen verran mielenkiintoinen makuelämys, mutta mä löysin tämän pullon taas hetki aikaa sitten ja vähän sitä tuoksutteli ja kovin tuli jouluinen tunnelma. Ja sitten emännän haukan nenälle, vaikka ei höyryttelekään, niin suostui haistelemaan, niin ainakin kaneli tuli sieltä. Meikäläisellä on tosi huono haju, ja sitten hyvä kuin on ollenkaan, niin en löydä sillä lailla muuta kuin sitä äsken mainittua kanelia. Ja jotakin makiahkoa tuoksua, jotakin ehkä hedelmästä, niin arvelin, että maistellaan tätä nyt sitten ihan kameran edes. Se on selvä, että tätä ei tunnista enää tupakkamauksi. Ainut mistä mä tajusin, että tää on se kyseinen Inaveran tobakko, oli hailakat tussinjäljet pullon kyljes. Ja että siinä maus oli jotain, tai hajus oli jotain etäisesti tuttua. Niin laitoin tuoreen akun Svaniin ja tuore setuppi Smokin Scar Dual Coil Tripperis, joka muuten on aika loistava peli. Ehkä joskus kun tulee setupin vaihdon aika, niin tehdään siitä sitten uusi video, mutta tiputellaan sinne. Oho. Mä jos ajatuksissa on vähän livetä, sekään nyt sentään litratolokulla nestettä pidä. Ja Urdulle terveisiä. Minä trippailen suoraan näiden tippien läpi, ettäs tiedät. Sitten, uskaltaiskohan sitä? Joo, se on tämä meikäläisen paletti vähän mitä on, ja kun huuhtelen tässä suuta kylmällä kahvilla, niin se tuskin auttaa asiaa, mutta seossuhde tosiaan muistaakseni suurin piirtein 25%, ja niksoja laskeskelin silloin, että 18. Ja perkele tiputtelin liikaa. Tää on saanut hautua sen puoli vuotta, löysin vahingossa vapolaatikosta päivänä muutamana. Ja tää maku on muuttunut aivan täysin. Ei enää semmoista kemiallista huutoyrjön aiheuttavaa järkyttävää saissea. Todennäköisesti suurin piirtein samalta tuoksahti Zyklon B silloin aikana. Nyt tämä maku on varsin miellyttävä, kun sitä ei ajattele tupakkamakuna. Sitä tästä ei löydy hitustakaan. Tämä on silleen kevyesti hedelmäinen.
vähän tunkkainen. Mutta jos tästä nyt etsimällä haluaa etsiä sitä tupakkamakua, niin ehkä se menee tuohon tunkkaasuuden piikkiin sitten se. Ja kaneli täältä maistuu. Jonkun verran, ei silleen vahvasti, mutta sen mä sieltä saan poimittua. Ja jotakin samaa tässä on kuin Vermilion Riverin Applewoodis. Älkää käsittäkö väärin, olisi loukkaus verrata tätä siihen silleen suoranaisesti, mutta jotakin sen sortista makuelämystä täältä nyt tuloa. En saa poimittua sen tarkemmin mitään erinäisiä tai erillisiä makuja. Ja vielä vähemmän hajuja, mutta sellainen vähän kanelinen, applewoodimainen, hedelmäinen, tunkkainen maku. Ja päällimmäisenä tästä tulee semmoinen hyvin jouluinen olo. Että rupeaa melkein joululaulut soimaan päässä saman tien, kun tuota nuuhkaasi sen jälkeen, kun sen oli löytänyt. Melkein päivän ehdin pähkäällä, että mikäköhän pullo se oli. Sitten vähän ehkä maistoin sitä. En nestettä, vaan höyryttelin. Eikä vieläkään sytyttänyt ennen kuin sitten tuli semmoista jotakin tuttua sieltä ja sitten osasin yhdistää. En tiedä mihin vaiheessa tuo maku on muuttunut siedettäväksi, mutta se ei useammassa viikossa pikakypsytyksenkään avustamana ollut höyryttelykeleposta. Kuolema siinä meinasi tulla, kun yritti aina välillä. Että jos haluaa kokeilla Inaveran topakkoa, ei kannata odottaa tupakkamakua ja se kannattaa heti tekemisen jälkeen työntää pimeimpään nurkkaan, unohtaa se puoleksi vuodeksi vähintään ja sen jälkeen varovasti nuuhkia ja ehkä kokeilla dripperillä ja varmuuden vuoksi vielä valmistautua vaihtamaan setuppi. Mutta tämä on ihan höyryttelykeleposta tavaraa. Ei ole sillä lailla vahvan makuusta, kelepaa ainakin meikäläisen tuohisuulla vaikka all day vapeiksi. Ja varsin erikoinen tuttavuus. Ei sitä mitä lupaa, mutta kelevollinen. Mieli tekisi lähettää Urdulle tästä sample. Todennäköisesti osaisi kertoa vähän enemmän, paremmin ja tarkemmin. Mutta tällä mennään. Ja näkemisiä.